Ja he oli sitten hyvinkin varakkaita ja oli semmoista Kirstin kulta-aikaa, että silloin on sitten laajennettu, että 1806 on rakennettu tämä kuisti ja keittiö ja sitten tuolla päässä oleva pakariosa ja portti ja portin vintti. Eli se kertoo juurikin siitä vaureudesta, että aina kun ylimääräistä rahaa oli, niin sitä mukaan sitten laajennettiin. Mutta sitten tosiaan 1830-luvulta lähtien tämä on sitten siirtynyt merimiesten ja työmiesten omistukseen ja ikään kuin se talousstatus on vähän sitten laskenut siinä kohtaa. Ja siitähän Kirsti on erikoinen, että on ollut saman suvun hallussa yli 200 vuoden ajan. Tämä on sitten naislinjaa pitkin mennyt ja siinä vaiheessa sitten tämän Paneliuksen tyttären kanssa meni naimisiin sitten työmies. Ja nyt kun tämä on Rauman kaupungin museona, niin tämä on sitten merimiehen kodiksi laitettu sitten. Ja siihen aikaan tosiaan tässä omistajaperhe asui ja asui myös sitten vuokralaisia näissä kahdessa huoneessa. Eli tämä merimiesperhe, omistajaperhe asui tuossa huoneessa ja sitten vuokralaiset näissä muissa. Ja ainoastaan sillä omistajaperheellä oli lupa käyttää tuota talon keittiötä. Eli vuokralaiset eivät saaneet sitä sitten käyttää, niin kuin näistä huoneista näkee.